Tervehdys arvoisat katsojat, tässä vielä iltaruokaa, alko nälkä tekee, niin nälkä tekee just. Alko tekee mieli ruokaa, tuli vähän nälkäni niin tossa. Jälleen uusia perunoita. Perunoita tota noin ja voita. Ja sit mä tein tota uunimakkaraa, toi sitä Lidlin halpaa uunimakkaraa. Tää on kyllä aika tuhti hilta-annos, se on kyllä sanottava nyt. Tuonhan tuossa salanttia kevennyksenä ja sitten tota makkarasta toisesta otin puolet pois, ettei tuu niin paljon syötyä. Tää, vois sanoa, että tää on nyt kevyt ilta ruoka tässä, kun tuohon ei tule voita tuohon sitten tuohon leipään. Mä oon jotenkin vaan nyt ruisleivässä ja vedän ilman voita mieluummin. Tämmönen iltapala, tuossa on täysmaitoa lasillinen ja kohta tulee telkkarista painajalle M Streetillä, niin tota, täytyy syödä tukevasti, että jaksaa katsoa. Joo, eli tämmöstä kevyttä iltaruokaa tänään. Hauskaa päivänjatkoa kaikille katsojille.